Raiskapuutarhuri tässä taas terve. Tänään olisi taas tarkoitus löytää keinoja itse kunkin mielenterveyden ja vaivan säästämiseksi. Aiheena tänään olisi erilaiset maisemointi- ja suodatin kankaat, eli siis suomeksi sanottuna muovit. Niin kuin selvästi voit nähdä, niin olen 100% neutraali tämän aiheen suhteen, enkä tietenkään antaisi minkään tunnelatauksen vaikuttaa mielipiteeseeni. Tosi monella harmillisesti on edelleen semmoinen käsitys, että nämä kankaat olisivat jotain muuta kuin siis pelkkää muovia ja olisivat turvallisia ja käyttökelpoisia pihoilla. Jonkin verran ne hyödyttää maavarsien kautta kasvavien erilaisten kasvien rajoittamisessa, mutta valitettavasti tämä ei tule ilman useita haittapuolia. Näillä kankailla siis saadaan hetkeksi aikaa piha näyttämään melko siistiltä. Juuri työstetyt alueet on kauniissa linjassa ja sinne ei esimerkiksi nurmikko ja rikkaruohot vyöry niille alueille, jotka halutaan pitää siistinä ja yhteneväisinä. Valitettavasti kuitenkin melkein saman tien nämä muovit alkavat hajoamaan mikromuoviksi ja tätä hajonnutta mikromuovimassaa ei sieltä maasta koskaan saa enää pois. Tätä pientä silppua täältä hakkeen seasta löytyy. Aika haperoa tämä kangas. Kaiken kaikkiaan varsinkin ne osat, jotka on UV-säteilylle altistunut, niin tuntuu olevan erityisen haperoa. Ja voi vaan kuvitella, kuinka paljon tätä tänne on kertynyt, eikä sitä sieltä koskaan saa pois. Muuttuu vaan pienemmäksi ajan mittaan. Siitä on ihan kohtalaisen hyvä tieteellinen näyttö jo, että maaperä, johonka mikromuovi kerran on päässyt, on pieneliöstöltään huomattavasti köyhempää kuin sitten maa, jossa mikromuovia ei ole. Tähän voi suhtautua kuin oikeastaan minkä tahansa muun myrkyn pääsemiseen maaperään, eli ellei sitä pystytä sieltä jotenkin poistamaan, niin se maa on siitä eteenpäin kontaminoitunutta. Tämä on näiden erilaisten muovituotteiden keskeinen haitta, eikä mielestäni ole mikään ihan pieni asia. Ymmärrän, että ihmisillä on muutakin tekemistä, kun ollaan pihalla jatkuvasti rikkaruohoja kitkemässä, mutta on harhakuvitelma, että kerran muovit maahan laittamalla ei sillä alueella tarvitsisi enää rikkoja poistaa. Suurin osa rikkaruohoista leviää siemeninä ylhäältä päin, ei suinkaan alhaalta sieltä, mistä se muovi siis suojaa. Lopultahan vaikka rännissä kasvaa puita, jos sinne tarpeeksi pitkään jättää kertymään erilaista kariketta ja biomassaa, johon sitten siemenjuurtuja alkaa kasvamaan. Eli jos tämmöiseen metallikouruunkin pääsee rikkaruohot kasvamaan, niin miksi ne ei tähän muovin päälle kertyneeseen orgaaniseen materiaaliin tarttuisi. Eli tämä keskeinen olettamus siitä, että muovi laittamalla alueesta tulee huoltovapaa, on virheellinen ja hyöty on vain väliaikainen. Mikromuovien haitta on kuitenkin pysyvä. Käteviä nämä kankaat, kun nämä estää nämä rikkaruohojen kasvut tosiaan. Täälläkään ei kasva yhtään rikkaruohoa. Ei esimerkiksi tällaista mattoa, pelkkää mitä lie kylväytynyttä. Ei se mua haittaa siis sinänsä. Kaikki kylväytyneet, mutta jos lupaus oli, että tämä ei tekee tästä jotenkin huoltovapaata, niin ei jäänyt varsinaisesti huoltovapaalta näytä. No muovien määrän lisäämisellä vähennetään siis maaperän mikrobeja. Mitä väliä sillä on kenellekään? Minkä takia ketään kiinnostaisi, minkälaisia bakteerilajeja, alkueläimiä ja pieniä selkärangattomia tuolla maaperässä vilistää? Eikö meidän pihat nyt ensisijaisesti ole meille esteettisyyden, hedelmien, viihtyisen elinympäristön kannalta oleellisia? No, valitettavasti tämä asia ei ole aivan näin yksinkertainen, ja tässä tuleekin nopeasti tämmöinen syvä luotaus tämän hetken maapallon tilaan. Maaperän mikrobit on koko tämän elämän korttitalon pohja, ja heikentämällä sitä pohjakerrosta me romautetaan koko korttitalo.
Semmoinen ilmiö kuin luontokato on kaikkialla läsnä, varmasti ei ole terminä kenellekään uusi. Urbaani rakentaminen, tehomaatalous ja ihan päivittäiset ratkaisut meidän omilla pihoilla, esimerkiksi erilaisten myrkkyjen käyttö, robottiruohonleikkurit, lajiston yksipuolistaminen ja tietysti nämä mikromuovit ovat kaikki osaltaan rapauttamassa sitä korttitalon pohjakerrosta. Tämä johtaa automaattisesti siihen, että kun maasta tulee köyhempää, kasvit voivat huonommin, kasveja syövät organismit voi huonommin ja niin näin se koko ravintoverkko rapautuu ja yksipuolistuu. Hyvin pian luontokadon myötä ollaan tilanteessa, jossa monimuotoisuus vähenee ja generalistit yleistyvät, eli täällä elää seuraavaksi käytännössä kärpäset, ampiaiset, rotat ja lokit. Ei ainakaan itselle kuulosta semmoiselta elinympäristöltä, jossa haluaisin olla. Kivaa hommahan tää on, kun sotakieli laulaa taustalla ja pääsee eroon tämmöisestä syöpäkasvaimesta. Mutta on tätä silppua aika tympeätä kerätä. No, mutta tämän piti olla jakso laiskaa puutarhuria. Mitä tämä tämmöinen paasaaminen luontokadosta nyt on? Onko mikromuovit nyt todellakin syypää kaikkeen luontokatoon? No ei tietenkään. Mikromuovin lisääntyminen nyt on yksi tämmöinen vältettävissä oleva tekijä, jolla luonnon monimuotoisuutta saadaan kannateltua. Ja tosiaan siitä laiskasta puutarhurista, niin kuin tässä vaiheessa jo tiedetään, niin tässä sarjassa ei tarkoitus ole keskittyä laiskotteluun, vaan löytää semmoisia ratkaisuja, jolla tarpeetonta vaivannäköä puutarhassa voidaan vähentää ja tukea luonnon monimuotoisuutta. Mikä nyt siis olisi se helpottava ratkaisu, jos kerran muoveja ei kannata käyttää? Vaihtoehtoja voi löytyä useitakin, mutta varmasti se kaikista helpoin ja yleisin tapa on kuorikate tai ylipäänsä mikä tahansa muu orgaaninen kate. Kuorikate tuo maahan paljon hiiltä, joka hajoaa hiljalleen. Hiili hajotessaan, niin kuin ehkä kompostointivideossakin opittiin, kuluttaa toisaalta typpeä, mutta se typpeä kuluttava vaikutus liittyy ainoastaan tähän ihan pintaan, jossa siis ne rikkaruohotkin kasvaisi. Eli se vie niiltä ravinteita hajotessaan. Kuorikatetta joutuu lisäämään ajan myötä, mutta se on kuitenkin mielestäni kohtalaisen pieni vaiva. Kuorikatteella on valtavasti muitakin hyötyjä. Se pitää kosteusolosuhteet hyvinä, tasaa lämpötilan vaihtelua ja on myös oikein hyvänä kasvualustana sienille. Eli puutarhassa ja pidemmälle mentäessä ruokametsässä tavoite on nimenomaan siirtää bakteerivaltaisesta painopistettä sienivaltaiseen. Tämä tukee erityisesti monivuotisten ja puuvartisten kasvien kasvuedellytyksiä. En nyt siis tässä lupaa mitään huoltovapautta, mutta uskallan nyt kohtalaisella kokemuksen rintaäänellä sanoa, että huoltovapaata ratkaisua ei olekaan, ellei vedä koko pihaa asfaltille. Ja nyt tälläkin videolla puhutun biodiversiteetin ja luontokadon näkökulmasta asfaltiksi vetäminen ei ole ehkä se kaikista paras ratkaisu. Jonkin verran kitkemistä voi joutua tekemään kuorikatteessa, mutta yleensä ne on tässä, vaikka tämä voikukka, melko helposti vedettävissä, kun ne on tällaisessa höttöisessä materiaalissa kiinni. Niiden kitkeminen on kohtalaisen vaivatonta. Nämähän voi sitten jättää tähän päälle materiaaliksi maatumaan. Ne on aivan loistavaa ravinnetta maaperälle ja kasveille. Kyseessä siis chop and drop. Edelleenkin saattaa olla vähän semmoinen olo, että no, onko tämä nyt kuitenkaan laiskan puutarhurin puhetta? Onko tämä nyt kuitenkaan semmoinen elämää helpottava ratkaisu? No tuossa nyt tosiaan käytiin läpi, että ne mikromuovitkaan ei varsinaisesti poista näitä ongelmia, joita haluttaisiin. Nekin vaatii huoltoa ja niidenkin päälle tulee rikkaruohot. Rikkaruohoja tulee myös jonkin verran kuorikatteeseen, mutta se on kuitenkin ekologisempaa. Ne on helppo siitä poimia ja sitä on helppo ylläpitää. Niin kuin todettu, No niin, tuli tuossa kunnon monsuunin niskaan. Mitä mä koitan tässä nyt siis sanoa? Mun ei ole tarkoitus tässä nyt lietsoa mitään riitaa tai erimielisyyttä
Mutta kun valitettavasti edelleenkin puutarhaliikkeet ja pihasuunnittelijat monet ensisijaisesti neuvoo laittamaan mansimointikankaita, suodatinkankaita helppohoitoisuuden takaamiseksi ja tällaisten tiettyjen alueiden selkeyttämiseksi. Mutta niin kuin sanottu, tämä väite ei oikein ole totta ja se haittapuoli on merkittävä. Eli jos itse olet siinä tilanteessa, että harkitset tai joku sulle suosittelee näiden muovien asentamista, niin harkitsisin kyllä pitkään. Punnitsisin plussat ja miinukset. Onko oikeasti järkeä tehdä se vahinko, että sen kertyvän mikromuovin pysyvästi laittaa maaperään niiden niin sanottujen kankaiden muodossa? Vai olisiko tämä sama asia tehtävissä jollain ympäristöystävällisellä ja lopulta oikeastaan jopa helppohoitoisemmalla tavalla? Itse on ollut tämän suhteen omakohtaisesti hyvin ehdoton. Mihinkään en ole muoveja laittanut ja siellä missä niitä esimerkiksi entisten asukkaiden jäljiltä on repinyt kaikki pois. Jos koet näitä videolla esitettyjä seikkoja merkittävinä, niin suosittelen, että toimit samalla lailla. Tässä lopussa mä kerron vielä tästä kyseisestä kukkapenkistä semmoisen hauskan tarinan anekdoottina. Tämä on nyt siis mun vanhempien kotipiha. Tämä noin 30 metriä pitkä kukkapenkki oli katettu puutarha-ammattilaisen toimesta kokonaan muovilla ja sen päälle oli laitettu kuorikate. Muoviin oli tehty jonkin verran reikiä näille puutarhakasveille, jotka oli haluttu siihen jäädä kasvamaan. Laitan tähän perään vähän kuvamateriaalia siitä, miltä tuo näytti muutaman vuoden kuluttua asennuksesta. Spoiler alert, ei ainakaan kovin siistiltä. Näytän tuossa myös vähän materiaalia siitä, kun otan tuon muovin pois. Ja kerron vielä hieman siitä, että mihin tämä koko projekti johti tässä, kun vanhempieni kanssa juttelimme, että minkämoiseksi tämä penkki lopulta istutettaisiin ja mikä se lopputulos olisi. Tämmöisen permakulttuurimentaliteettiin kuuluu semmoinen, että mitään ei heitetä tavallaan hukkaan, vaan tämmöinen jäte, muovijäte, mutta täältä esimerkiksi näitä ruohomättäitä irtoaa päältä, niillä pystyy paikkaamaan tätä paljastuvaa pintaa saman tien. Tietysti jälki on vielä aika tämmöistä raan näköistä, mutta se kyllä siihen pikkuhiljaa vihertyy. Tämä nurmikko
joka tähän nyt on siirtynyt, niin on tullut oikeastaan yhtenä mattona tuohon pitkän pätkään. Eli siihen tuli tämmönen nurmikko siirre saman tien ihan kaupan päällisinä. Ihan siis kiva juttu, mutta ei se nyt ehkä ihan se suodatinkankaan funktio ole. Se mitä täältä myös kaikenlaisia hauskoja sattumia löytyy. Taitaa mun käsityksen mukaan marja-aronian taimi. Näitä on tänne kylväytynyt. Nämä mä otan tästä talteen ja pistän kasvamaan tuonne toisaalle, mihin se paremmin kuuluu. Kaikkea muuta pieni pihla ja kaikkea täältä löytyisi, mitä pystyy hyväksi käyttämään. Ja tämä ehkä tämmönen ajatus, että kun tätä tekee, niin ei automaattisesti lado kaikkea roskakoriin, vaan koko ajan miettii, että missä voisi käyttää tiiliä, missä voisi käyttää ruohomätteitä, vähintäänkin nyt kompostia, jos ei muuten. Siitä tulee sitten hyvää maata. Mitä muuta? Vanhat kuorikatteet sai tuohon noin peittämään kaikenmoista. Muovit on nyt siis poistettu. Seuraavaksi meillä oli tarkoituksena istuttaa tähän rivi tasaisesti jotain esimerkiksi jasmikkeita tai muuta, joka kasvaisi korkeaksi ja peittäisi tätä ryteikköä, hillitsisi rikkaruohojen kasvua. Itse ehkä omalla pihallani olisin toteuttanut asian luonnonkasveilla, mutta mielestäni kunkin toiveita pitää heidän omalla pihallaan kunnioittaa. No tässä kävi sitten yllättäen niin, että äitini kanssa juttelin näistä ja hän itse asiassa sanoi, että hän ei itse asiassa haluakaan peittää tuota luonnollista kasvustoa, joka tuolla on nittykukkien, tammien ynnä muiden osalta. Siinähän meikäläisellä vähän sydämessä läikähti, että niinkö vaan nyt on omassa lähipiirissä suhtautuminen alkanut muuttua näihin puutarha-asioihin ja mieltymys ehkä tämmöisten luonnollisten elementtien säilyttämiseen on lisääntynyt. Mehän päädyttiin nyt sitten siihen, että me annetaan tähän kasvaa niitä, mitä tänne on jäänyt. Täällä on joitain tammia, nauhuksia, tarha-alpia, valeangervoa. Ne saa olla siinä, missä ne on, vallata alaa. Ainut, mitä me tähän jatkossa tehdään, on lisätään reilusti kuorikatetta ja se jää kivasti tähän kaukaloon. Ja toivon mukaan pystyy taistelemaan tuota valtavaa rikkaruohojen siemenpainetta, joka tuolta vyöryy tätä penkkiä kohti. Taustalle tuonne jää näkyväksi esimerkiksi luonnonkukkaniitty, jonka olen kylvänyt tuohon entisen laajan pihlaja-angervo-pusikon tilalle. Ja koko kesän se tuo tuohon iloa ja monimuotoisuutta. Tiedätkö muuten, mikä tässä on? Jos tiedät, niin laita vastaus tuonne kommentteihin. Valitettavasti tuolla myös rehottaa haitalliset vieraslajit eli jättipalsami, joka vaatii jatkuvaa rajoittamista ja niittämistä. Vieraslajien, kuten lupiini, jättipalsami ja viitapihlaja-angervo torjunnasta ja ehkä myös haitallisiin vieraslajeihin ylipäänsä suhtautumisesta on tulossa vielä toinen video. Mutta voin sanoa, että tuon laajan viitapihlaja-angervo kasvuston raivaaminen ja sen kurissa pitäminen oli aivan valtava homma. Ei mikään ihme, että sitä nykyään pidetään haitallisena vieraslajina. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Kuten aiemminkin Laskassa puutarhurissa, tämä oli ehkä nyt enemmän tämmöinen pohdiskeleva video, mutta tässä oli nyt myös käytännön työskentelyä ja esimerkkiä tämmöisestä puutarhaprojektista. Herääkö sulla kysyttävää? Onko sulla ehkä erilainen kokemus maisemointikankaiden käytöstä? Koetko, että kuorikatteen kanssa esimerkiksi olisi ollut jotain haasteita? Laita kommenttia alas. Mutta nyt Laska puutarhuri kiittää ja kuittaa. Morjes!